Moi! Tervetuloa uuden videon pariin. Siis vitsi mä kuulostan vähän oudolle. Ihan sama. Tervetuloa uuden videon pariin. Niin mä sanoin siis viime jaksossa, että viime Minecraft-videossa, eli mun ekassa Minecraft-videossa, niin mä sanoin, että mä teen uuden maailman, ja niin nyt mä teen uuden maailman. Mä tein uuden maailman joku minuutti sitten. Mutta joo, se ei ehkä niin pitkällä vielä. Oikeesti, mä taisin sanoa eilisessä videossa, että mä teen uuden videon eilen. Niin mä sanoisin, että mä teen tänään video oli eilen. Fortti-video, mutta kun mä ainakin unohan tehdä se Fortti-video, en tiedä miksi. Mä unohan, että mulla on paskat puhelinajat ja peliajat, niin sitten kun mä en edes voinut tehdä YouTube-videota, kun mä oon ollut puhelinaika. Mä oon kohta taas loppu puhelinaika. Niin sit mä kohta kysyn äitiltä, että voiko laittaa lisää peliaikaa, niin mä teen vaikka tänne 3 videota. Siis niin YouTube-aikaa. Nyt lisää aikaa, peliaikaa aivan heti. Mut ihan sama. Kohta puuta tosta tarvitaan. Voi perseni jumaa. Ihan sama. Okay, nice. Vitsi nice. Ihan huijaa. Nyt no kaikki on. Ootappa, nyt pitää katsoa. Niin ihan mä ootan. Nyt venäpä hetki. Ai vitsi, miksi mä enää katsotaan. Ihan hasma. Mä oon kohta tekemään taloa. Niin ihan sama. Vaikka vitsin paljon puuta, niin mä voin tehdä talo. Mä oon kestänyt 2 minuuttia. Mä oon kestänyt näköjään 2 minuuttia. Mä teen ehkä 6 minuutin video vaan tänään tästä videosta, koska mulla on vaan joku 8 minuuttia. Mulla on vielä vaan joku 6 minuuttia puhelinaikaa, eli joo, niin. Miksi mä hakkaan ainakin tätä puuta? Joo, ihan sama. Ihan sama. Niin joo, ihan sama. Mä päätin nopea kylään. Voi vittu, mun kaveri soittaa. Mä lähden. Jatkaa hetki. Ihan sama. Mä ootan. Venä. Ihan sama. Vittu. Tuolla mun kaveri soitti. Ihan sama, mä lopetan ihan sitä videoa. Ihan sama, tää on nyt tommonen vaan 4 minuutin video. Mä lopetan tänne videon nyt. Mä käyn ihan just äitiltä, jos tulee lisää aikaa. Joten heippa!